Topparin se varmaan just pärjät. Joo. Mitä hitto? Hyvä Juhani. Mikko! Laske Juhani. Juhani laske. Juhani, laske vähän. Hyvä oli. Timi, sä oot viimeinen äijä sit. Juhani, laske vähän. Juhani. Hyvä Edu. Levitä vaan Juhani, että toi Eksu pääsee syöttää sulle. Hyvä oli. Mikko! Mikko! Ravu, ravu! Mene! Jännä! Mene, mene, mene! Mene, mene, mene! Oli tää joku shortsit jossain? Juoni tää jatka tästä. Vas.
selkä, keskelle, tulla keskelle. Alas, alas. Valmia selkä, hyvä. Varo. Räjäni. Hyvä oli. Hyvä veto. Ota toi kyvä, Juhani. Turo, laske vähän. Täällä on yksi, hei. Täällä tuli Turo. Yksi, hei. Täällä on yksi. Ota vaan samaa Turo toi. No voitti meidät sillä viimeis 3-2. Ja siihen ratkaisi. Joo. Nytkö pelaa hulaa vastaan tuossa? Aletaan pelata hulaa vastaan. Silloin kun säkin olit 4-1 ihan kauden avaus. Oi niin se oli se. Joo, kun me johdettiin 1-0 ja meillä oli hyvät paikat siinä alussa. Ai niin se missä mä syötin sen ty... Melkein syötin maalin, mutta en... Syötä vaan Juhani, syötä vaan! Lindi! Niin oli. Jää vaan Turo. Yks tulee oikeat. Edu on siinä vieressä. Hieno Mikko. Maali. Vasta 10 mennyt. 10 mennyt vasta. Hyvä Juhani. Juhani.
Turo, se pelaa keskikentällä. Me vaan Turo, me vaan. Sami! Me vaat, se me vaat. Oli jotain.
Juoni, laske omalle paikalle. Turua levitä oikealle. Käyn Turua. Tarjotaan ja jatketaan. Äijät, tarjotaan! No niin, ylös vaan. Syötä Juhani, syötä siellä jolle. Juhani.